Jaha, Pende siinä suorittaa laukkujen purkamisia. Ollaan just saatu hotelli, ja se hotelli, minkä mä vähän meinasinkin. Et millä mielellä, Pende, ollaan? No perhana, Maja ihan mahtava paikka, hieno paikka. Hiukan huolissa olen tuon ruuan suhteen, se nähdään illalla. Väsynyt, nälkäinen, hikinen. Ja okei. Miten matka meni? Matka meni ihan hyvin. Välillä oli vähän raskasta ja 2 pääkohdetta löydettiin menee, mitkä pitikin, ja kilometrejä tuli 296 kilometriä. Ja mitä me oltiin liikenteessä? Joku 8 tuntia varmaan. Varmaan sitä luokkaa. Se oli 6.30 lähtö ja kello on nyt vähän yli 2, vartti yli 2. Kyllä se. Vähän runsas. No aamullahan lähdettiin Anoppilasta aikaisemmin 6 aikaa liikkeelle. Kyllä tässä päivän pituttaa. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Mitäs matkajohtaja, onko huomisella päivää jotain uutta? Joo, huomenna on aamiainen sovittu 7:30 ja tosta lähdetään sitten 221 nousemaan ylöspäin ja mennään siitä Lompsakin vähän taittaa siitä ja lähdetään Tupapoikin vuorelle ja ollaan siellä yötä ja kulutan vähän sitä Tupapoikkiä huomenna. Okei. Miten päin se nyt kierrettiin sitten tällä kertaa? No me mennään, ajetaan se 231 vai mikä tiedämme nyt oli, niin ajetaan ylös. Okei. Ja sit jäädään yöksi tosiaan sinne vuorelle. Kyllä. Oliko majapaikasta vielä mitään tietoa? On katsottu valmiiksi, käydään kurkistamassa katsoa mikä se on. Okei, mikä on hinta. Selvä. Ei mitään. Onko mitään muuta uutta siellä vai tutkitaan vähän vai? Katsotaan sitten, se on sitten taas seuraavan päivän ylihuomisen juttu. Okei. Mitäs sitten ylihuomenna vai mennäänkö jo vähän liian pitkälle? Mennään pitkälle. Okei, selvä. Girl, you gotta love your man. Girl, you gotta love your man. Jaha, ollaan saavuttu Lomkaon PTT-asemalle ja tässä meillä on sellainen pieni tauko ennen kuin me lähdetään nousemaan tuonne Putapoik, niin jyrkähköä mäkeä. Ja Pasi tuossa voi kertoa, että mitä hänellä on eväitä. No, tällä kertaa niin evät on aika köyhät. Yleensä tähän kuluu vähän leipää ja banaania ja hapanmaitoa. Mutta alle 50 tämmönen perussetti. Puhutaan Thaimaan pateista, mutta tällä hetkellä vedetään tämmöistä 15 patin kahvit naamaan. Oli niin hyvät aamupalat tänään, ettei ole nälkä vielä. Hiukan reissuevästä, vuorilla on vähän vaikea löytää, niin otettiin vähän juotavaa ja snäksejä, mutta kärpäset hieman kiusaa. Haisee, kun on vähän märkä ja raskas päivä. Joo, tässä näin vielä tähän aamuseen, niin minun raskain aamuajo. Vettä satoi, tuuli, tiet aivan roskien peitossa, vähän kylmä. Sen takia housut nilkoissa istutaan, vaatteet märkänä. Pilvessä. Ja tähän voi Lassekin sanoa, että hän on kuulemma ja pahin reitti ollut ajaa. Joo, pahimmassa kelissä ja pahin paskin tieosuus kyllä samalla. Kyllä. Vaikka oli nyt asfalttipintaa, mutta mutkat oli pirun paska. Oli. Tosi likaisessa kunnossa. En ole ennen Thaimaassa ollut näin isolla vesisateella, mitä nyt tuli. Että oli todella rajua. Joo. Get your motor running. Head out on the highway. Looking for adventure. And whatever comes our way. Yeah, I gotta go make it happen. Thai red, Oh. really good. Yeah, I know, but may I go? Kopun kap. Explode into space. I like smoking lightning. Heavy metal thunder. Racing with the wind. And the feeling that I'm under. Yeah, I gotta
kello on 6.45. Matkajohtaja tässä odottelee, kertoo vähän päivän aikataulusta ja ohjelmasta. Kerropa Lasse, mihin tää tänään tapahtuu. Jaha, nyt ollaan lähdössä ajamaan sumuista ja haastavaa lohikäärmeen selkärankanimistä tietä ja määränpää on tänään Kansai. Okei, ilma on erittäin sumuinen. Tuoko tämä jotain haasteita? Näkyvyys on käytännössä 0. Okei, entäs tien kunnot, pelottaakseen sinun nyt vai? Sinänsä, että on jyrkkää laskua, jyrkkää nousua ja kapea betonitie. Hyvä kun mahtuu autoja ja prätkärinnat. You know the day destroys the night, night divides the day. No niin, tänään tapahtui jotain erityistä. Kerropa Lasse, mitä nyt tapahtui? Ei pitänyt vissiin alkuperäiset suunnitelmat paikkansa. Joo, pikkuinen harhaa jo tuossa taas, mutta ei ole niin kuin mikään yllätys. Ja tällä hetkellä ollaan siellä, missä pitikin olla. Ollaan Muanper Nahe on paikassa ja tosta menee sellainen pieni joki menee tosta ja siinä on Lausiun tuossa vastarannalla ja tuolla näkyy Laun kylttejä näkyy kaljamainoksia ja tuossa inataan sitten jengiä tästä on Paapulautan kanssa tänne Taimaan puolella. No, miksi me tämmönen valinta otettiin? Meidänhän piti yöpaikka ottaa ihan muualta aamusuunnitelma. Dansais oli majapaikka suunniteltu, mutta me oltiin siellä niin hito aikaisesti, että päätettiin jatkaa matkaa. Morjesta. Mikä meininki? Jälkiä juomia ja hiukan seiskaivasta tuolta kyytiä. Ai perskele, joo, kato kävi sillä niin, että seiska oli kiinni, mutta meillä on aina hätä ei ole tämän näköinen, vaan meillä on aina mummola tiedossa. Mummolasta kaljat ja seiskasta vähän muuta. Tänään on keskiviikko 28. päivä, 6.25 kello. Kerropa Lasse, mitä tänään on ohjelmassa? Ei mitään, meillä on sellainen 300 kilometrin ajopäivä tänään edessä ja lähdetään tästä ajamaan Mekonkin varttakaan tie numero 295 kohti Nonkaita ja ollaan siellä ensi yönä. Way to see, week to week, day to day, hour to hour, day to straight, deep and wide, break on through to the other side, break on through to the other side, break on through, break on through, break on through, break on through, hey, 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 hey. Untrue. You know that I would be a liar. Vevelä Paijala hipaa. Kyllä meillä poliisiauton lavalla viedään meidän perkele tuot baarista vittu hotellille. Hei! Sieltä oli ystävällisporukkaa hotellin vieressä. Yritettiin meidän edestä kyytiin, mutta ei tullut, mutta poliisit otti meidän kyytiin. Ja nyt ollaan tässä helvetin vitun lavalla. Mitä sanotte siitä? Ei perkele mikään kaupunki. Todella ystävällisesti jengi täällä. Poliisit lähtee. Mitä sanoo? Meillä Monta saapunkin kaverin tuolla oli video, mutta se on muuten joku poliisipäällikkö, mikä hankki täysin kyydin. On varmaan joo. Joo, niin joo.
Ihan helvetti siis. Mä ajon kohta Hei! Mä maksan Ihan petokki menee tossa perkeleen mun vieres oikein käydä vastaradaan. Mä nyt otan kameraa siihen kuvaan. Siinä ja laasiat tuo perkeleen about kilometriä. Mutta näillä mennään. Huomenna on ajopäivä 6. 257 kilometriä Nakokanomista Suen Somiin. Video päättyy just nyt tähän. Kiitos ja näkemiin. Mitä menee? Onko jotain vielä sanottavaa? No ei oo sanottavaa, mutta kyllähän tässä on vähän sukkelasti käpeetä Helsingin alussa. Paijalla hipaa taivaassa. Aivan käsittämätön. Ei perkele. Tää on muuten ensimmäinen kerta, kun mä olen taivaassa Pajatkodissa. No niin, mullakin. 30. päivä perjantai. Mekong virtaa takana. Lasse, kerropa jotain. No niin. Nyt on viimeinen ajopäivä lähdössä, eli numero 6. Ja tästä suunnataan tie numero 22 kohti Kalasinia ja molempien omia anoppiloita. Ja meillä on sellainen 260-280 kilometriä ajomatkaa tällä päivällä. Tulee täyspäivä kyllä. No, mikä on ajofiilis? Ajofiilis eilen oli ihan hyvät afterriderit ja päästiin poliisiauton lavalla kämpille takaisin ja tosi hauska oli, ettei siinä mitään. Okei, hiukan itsellä on vähän semmoinen krapulan tynkää, mutta ei se mitään. Joo. Näillä mennään, jatketaan. Näillä mennään. No nyt Pente, me rupeaa olemaan kiertua tästä kohtaa ajettu, että mitkä tunnelmat? Kuule, kiertua oli erittäin positiivisella mielellä ihan hienoa, tieto on ollut hyviä. Tuossa joku pätkä oli vähän moottorirataa ja kaikki on mennyt hyvin. Vettä on tullut riittävästi, vähän vilua on. Eli ihan positiivisella mielellä. Viime yö oli ehkä paras paikka, missä ollaan oltu pajapaikkana ja iltaelämän suhteen. Ja tästä eteenpäin niin polkujahan vielä riittää. Joo. Ei tässä mitään tässä kohtaa kiitokset ajoseurasta ja iltaseurasta ja kaikesta avustakin muuten. Kiitän ja meillä on vielä vähän matkaa yhteistä polkua tässä noin eteenpäin ja sitten tie serkanee tuossa 10 kilometrin päässä ja näemme tässä myöhemmin muissa merkeissä. Nonni, sitä oltais palattu lähtöpisteeseen. Viimeinen ajopäivä 265 kilometriä. Kaikki ne pysähdyksineen otti 7 tuntia. Ja kokonaiskilometrit tälle 6 päivälle about 1350 kilometriä. Ja nyt tällä hetkellä meidän sijainti on tää vaimon pitämä tai omistama kauppa Alisa Shoppi ja tuossa sitten vielä näkyy tällä hetkellä tuo Alisa Shopin kaljamaja, missä voi nauttia sitten vaikka nyt jälkiajo kalja. Ei tässä mitään muuta. Pendelle vielä kiitoksia seurasta, ajoseurasta, iltaseurasta ja sitten vähän jeesistäkin myös. Meillä oli ihan hauskainen matka, täytyy myöntää. Ei muuta kuin kiitoksia ja näkemiin.